Hyvää huomenta ja tervetuloa Malediiveille. Ja tänään me vietämme päivän Malediiveilla 9-vuotiaan kanssa. Moi! Täällä on Chelsea uusi vahvistus. Chelsea nuori pelaaja, 9-vuotias. Täällä on. Tuossa on väärä pelinumero. Ai on. Okei. Aamu on käynnistynyt, hampaat on pesty, vai onko? On. Niin nyt mennään syömään aamupala. Joo. Ja sä oot laittanut tän niin kovaa lukkoa, että kukaan ei pääse tänne sisään. Ja katsokaa, tässä on herra Bobo. Me ei tiedetä mikä hedelmä tää on. Mikä tää on? Pidä tuota kameraa, ettei koeta avata. Mikä tää on? Hyi, en mä halua avata tätä. Laittakaa kommentoihin, jos te tiedätte mikä hedelmä toi on. Haista sitä. Se haisee ihan omenalta. Ota haukku siitä. Ei. Mikä toi on? Saisiko olla viiniä, neiti? Ei, minä olen lapsi. Sinä olet lapsi? Niin. Sinä et saa juoda? Minä en tiennyt. Pahoittelut. No niin, sit mennään syömään. Vai mitä? Joo. Apua! Mun silmät. Vassu sanoi, että se tarvii jotain. Se on mun hattu. No, ei kai sillä ole mitään väliä. Mennä. Hieno hattu, mitä teet työksesi? Olen koulussa. Me meinattiin unohtaa ovi auki ja sit avaimet. Kato. Sä jätit ove auki. Sinä sen jätit. Nyt meillä on avain tässä. Huolehdit sä siitä? Näköjään. Joo. Niin ai se reikä meidän lattialla. Niin mä löysin siinä illalla hain. Ai löysit? Joo, ja sitten 2 rauskua. Oho, aikamoinen. Tänäänhän vois mennä snorklaa ja etsiä haita ja mikä toi on? Rauskuja. Pannukakkuja. Mitä sä teet, Vassu? Mä haluan hedelmää. Tekeekö sä sulle hedelmiä? Joo. Mitäs hedelmiä sä otit? Omenaa, kiviä ja päärynää. Tää on Sri Lankasta. Stuffed. Very sour. Eat little bit. Okei. Sitä me just ajateltiin siellä hotlahuoneesta. Voi miten me ei voitu ymmärtää. Okei, näytä. Käskyhedelmä. Mitäs sun löytyy sieltä annoksesta? Munakokkeli löytyy ja sitten pannari. Ja hedelmiä. Tällä lähtee aamu käyntiin vai mitä? Siinä kuulitte, että täällä lähtee aamu käyntiin. Täällä on vähän pekonia, täällä on vähän riisiä, kahvia löytyy, appelsiinimehua, vanilja, pirtelöä. Nyt on aamupalat syöty, mut sul jäi yksi vielä munkki käteen. Onks hyvä? Natsa. Seuraavaksi me ajateltiin mennä katsomaan delfiineitä. Nimittäin toi henkilökunta kertoi meille, että tuolla on sellainen laituri, mistä mahdollisesti näkee delfiineitä tähän aikaan. 2:03, ei täällä ole. Ne sanoi, että aamupalan jälkeen myös. Kello on 9:05. Niin nyt me mennään ottaa selvää, että valehteliks ne meille. Sä unohit sun hatun. Thank you. Sulla oli hattu päässä kun me mentiin, mut sit sä unohit se. No, mut ei se mitään haittaa, hei. Seuraavalla kerralla pitää muistaa. Ja toi oli mun hattu. Saisit hävittänyt mun hatun. Paksu pompulapuu. Tää on kyllä paksu puu. Kato kokonaan. Me mennään nyt katsomaan näkyykö niitä delfiineitä. Tältä paikalta pitäisi joskus nähdä delfiinejä, mutta tällä kertaa Ei nähty. mennään tekemään jotain muuta. Joo. Mennään vesiskootterilla. Se on kallista kuin mikä. Rapu. Mikä rapu toi? Siinä on yksi kuollut rapu. Okei, annetaan se olla siinä. Se on vähän paahtunut. Mikä voisi tehdä iltapalaa? Nyt ollaan takas täällä meidän hotellilla ja me lähdetään snorklaamaan. Oot sä aikaisemmin snorklannut? On. Tässä on mun vihreät räpylät. Okei, näyttää hyvältä. Sitten tää putkilo. Me vaihdetaan Jessen kanssa näitä putkiloita. Joo, toi on vähän vaikea. Mä otan ton. Ja sitten... Okei. Ai mun selkä. Sattuuko sua selkää? Noniin, lääkäri. Ei voida mennä. Ei. No niin, eli tänne siis pitäis mennä. Hypätäänkö me tästä reunalta? Ei. Tapahtuu. Ja se pää. Me paistutaan pannupakuiksi täällä. Jep, mennään uimaan. Ja. Meikäläinen menee tonne sitten takas. Olin siellä jo äsken, mutta eipä siinä mitään. Ja me otetaan tällainen GoPro tonne mukaan, niin tekin päästä liittyy meihin.
Jos me saadaan kaikki, ketkä nyt kattoo, niin tykkää tästä videosta, niin mä hyppään tonne veteen. Sulla on pari sekuntia aikaa. Mä uskallan, Vassu, mä uskallan. Mä tuun ihan alemmas. Tästä, ehkä mä uskallan. 3, 2, 1, hello! Me lähdetään etsiä nyt haita Vassunkaan, että katsotaan löydetäänkö me sellaisen. Nyt suihku kautta mennään syömään vähän lounasta. Mennään katsomaan minkälaista sapuskaa tuolla. Pistä tilaus kanavalle, jos tykkäät tällaisista videoista. Kommentoi millaisen videon sä haluaisit seuraavaksi 9-vuotiaan kanssa. Ja jätä tykkäys tässä vaiheessa. Bing bing bing! Nytten mennään syömään lounasta. Ja sä löysit sieltä jonkun kaveri. Joku pieni poika, eiks ollut? Nyt tänä päivänä se otti 4 jäätelöpalloa. Tää pikkupoika siis kävi mun kimppuun ja yritti kaataa mut ja tälleen näin, mut ei siinä mitään. Ei mulla onneksi käynyt mitään vielä. Katsotaan, jos se on tuolla taas, niin me joudutaan ottaa ehkä matsia sen kanssa. Vassu taistelee sitä vastaan. Mitäs sulla, Vassu? Tämmöstä leipää, kanaa, riisiä, kalaa, nutella-leipää, ranskalaisia, jotain nugetteja ja maissia. Otat sä kunnon jälkkärit? Joo. Me löydettiin just tosi iso rausku, katsotaan tätä. Vau, miten iso. Mulla kävi tosiaan viimeksi silleen, että mä paloin ihan kokonaan ja sit mä en pystynyt olemaan loppulomaa oikein auringossa, niin nyt mä haluun enää samanlaista. Onks mä kertonut sen jo? Se kuka menee eka tonne alle ja vilkuttaa, Tänne näkee. niin saa 10 euroa. Niin. Nice. Ei, nyt ei tienata 10 euroa. Mua väsyttää niin paljon, mä menen vaan nukkuu. Ei, toi on mun sänky. Laita. Nopeesti. Ai hitsi, mun nokkaa vääntyy ihan väärinpäin. Mulla on suklaa. Mulla on suklaa. Nyt mennään seuraavaksi pelaa vähän pingistä. Katsotaan kumpi on pingismestari. Minä olen pingismestari, heippa! Round 1. Fight! Vassu voitti. Mä oon mestari! Shinra Tensei! Seuraavaksi on leikkipaikan esittelyvideo. Jee. Onks tää sun keino? Ei. Onks tää sun keino? Joo. Mä luulen, että toi on sun keino. Kiipeily seinään ja tälleen näin. Tossa on koriskoria tälleen näin. Pelottaa. Nyt on niin iso liukumäki, että uskallat sä laskea? Leikkipaikka esitelty. Ei ole. Sitten syödään tässä seuraavaksi. Tässä on meidän ruokapöytä. Tässä me syödään joka päivä. Ota, tippuks sun naamaa? Arigato tatte wa yo! Mennään uimaan. Joo! Ensimmäinen temppu. Sun pitää hakea tää, vesipyssy, uimapyssy. Joo, vesipyssy. Oh my god, ja se toi on ihan liian helppo. Onks toi ihan liian helppo? Oho. Vähän näyttää. Tää oliks sun lisää temppuja? Ei, Ei oo. mä tiedän. Siis se oli valetti. Voltit jatkuu taustalla ja me lähdetään valmistautumaan illalliselle. Aikamoiset valot täällä. Ihan kuin jossain Disney Worldissa. No ei ehkä. Ehkä jossain diskossa. Ja täällä tosiaan tulee ihan pimeetä silloin, kun aurinko laskee.
että täällä ei näe mitään, jos ei oo valoja. Mutta täällä onneksi on valoja. No niin, nyt tuli ensimmäinen annos. Mitäs sulla on siinä? Onks mitään hajua? Makaronia. Siinä on makaroni. Okei, mä ainakin käsitin, että se sanoi kermakastiketta ja makaroni. Ja tässä on leipää. Toi näyttää ihan pullalta. Kato, toi näyttää ihan pullalta. Ja tossa on ankkaa. Joo, tää on ankkaa. Tosi mielenkiintoisen näköistä. En oo ikinä syönyt ankkaa, joten ensimmäinen kerta. Testissä ankka. Ankka. Ei, mut ei roopeankka. Toinen annos. Sienikeitto ja kuulemma parasta, mitä täältä päin maailmaa saa. Uskot sä, Vanessa? Sulla ei ollut, sulla on vaan voipaloja. Viimeinen setti. Pihviä, ranskalaisia, kasviksi, ai ja sit on seafood platter, eli meren elävien lautanen. Ja täällä on kokonainen kalmari. Miltä se näyttää? Ajattelitko syössä? Tää näyttää erittäin hyvältä. Ja äskeinen keitto oli erittäin hyvää 5/5. Iso suositus Cinnamon Ton Valley Maldives. Kiitos kaikille, jotka oli videon parissa tänään. Nyt on vatsa täynnä ja naamat täynnä suklaata. Ja Vassu jo nukahti tähän sohvalle. Jätä tykkäys videolle, muista tilata kanava, muista käyttää kypärää ja syödä sun vihannekset. Let's go. Jos on kypärä, ei tuu kookospäähän vai mitä? Kokonaan.